Siinä tuli kieltäytyminen, sitten viimeinen koira, joka on Ama ja Sirpa Virtanen. Ei olekaan viimeinen, vaan kolmas koira Touko ja Mira Siitonen. Ja sitten tuli putkesta. Ei tuommoista mustasta pussista voi mennä läpi. Ei sitten mitenkään. Sieltä on kuuma ilmamassa suorastaan hönkäsee vastaan. No nyt on sitä nimenmukaista toimintaa tuolla radalla, missä tämä nimi on tehty. Noin, ei haittaa. Ilosilmässä mennään vaan ilosuupilössä läpi tämä homma. Ja sitten naureskellaan jälkeenpäin, että mitä tuli tehtyä. Upeasti mennään. Ankkurimatkaan ja ankkurina on Sirpa Virtanen ja Ama. No niin, ja ei sille, ettei puhumalla pärjättäis. Tosiaan siis neiti aika, kenellä on kelloja tai herra-aika, tuokaa niitä käsikelloja tänne radalle 3. Ja radalla 3 läpsystä vaihto, lipslaps, ryhmä 2 kehää, minuutti aikaa. Noin, sieltä tullaan mallikkaasti maaliin, näin Auskelpet ja Alomatsi